veli? Päivää. Satuin kulkemaan ohi ja ajattelin pysähtyä vähän rupattelemaan. Käy sisään. Ole hyvä. Jos se vain suinkin sopii. Mimmeli on hyvä. Miten ihana tuoksu. Ihastuttava kivi. Hivenen suuri ehkä. Ai niin. Se on 50 karaatin timantti. Oi, se on kovin kaunis. Mutta mitä? Kummallista, mutta liian suuri timantti on rahvaanomainen. Rahvaanomainen? Eikä. Kyllä, tuommoinen timantti sopii herttuattarelle, mutta sinähän et ole. Se ei sovi pukuusi, kultaseni. Toivottavasti et käsitä minua väärin. En tietenkään. Kiitoksia teestä. Älä piittaa sanoistani. En. Näkemiin. Jotkut kuvittelevat olevansa jotakin heti, kun sattuvat omistamaan suuren timantin. Mimmeli, luulen, että otit minut liian kirjaimellisesti. Miten olisi pitänyt? Hieno puku, vaikka kangas on outo ja leikkauskin ehkä... Onko vielä muuta? Jaa, koko elämäsi tulisi olla sopusoinnussa timantin kanssa. Koko elämäni? Niin. Sinulla on sievä ja siisti talo, mutta ei se mikään palatsi ole. Ei niin. Minä yritän vain auttaa sinua. Muumilaksosta ei palatsia löydy. On viisaampaa säilyttää timantti rasiassa. Tästä tulee hauskaa. Mimmeli, hei! Sinä sait vieraan! Huomenta, Mimmeli. Huomenta, rouva Viljonkka. Ystävällistä tulla niin pitkän matkan takaa. Sangen tilava keittiö. Kaikki on tilava! Olet näköjään pesemässä astioita. Niin olen. Söimme vastikään lounasta. Aivan, herttuattaretkin syövät, mutta eivät tiskaa. Mutta... Jos haluat välttämättä käyttää suurta timanttia, sinun on elettävä sen mukaisesti. Mitenkä se käy? Hanki piika. Piika? Mikä? Minä nautin taloustöistä. Kissan viikset! Herttuattaret ovat sitä varten, että nauttivat itsestään. Piika on ehdottoman välttämätön. Haisuli! Mitä sinä teet timantilla? Onko se Mimmelin sormus? Luopuisitko siitä? Odota!